Jenniina, sä oot nyt lähdössä meiltä pois ja meidän pitäisi nyt etsiä kongressille uusi myyntipäällikkö. Minkälaisia tehtäviä myyntipäällikkö tekee kongressissa? No kaiken päätehtävänä hän on tosiaan myydä Seinäjokea hyvänä ja helppona kokous- ja tapahtumakaupunkina. Eli työtehtäviin kuuluu asiakkaiden kontaktointi, puhelimitse ja sähköpostitse erilaisilla messuilla ja tietysti myös kierrätetään paljon täällä paikan päällä asiakkaita tutustumassa meidän varhaisiin kokouskohteisiin. No minkälainen tyyppi sun mielestä olisi hyvä tähän työhön? No ehdottomasti sellainen, joka nauttii työstä ihmisten keskellä ja asiakkaiden parissa ja on tietysti sana valmis, etkä pelkää tarttua puhelimeen, koska aika paljon kuluu myös puhelimessa ja asiakkaiden kontaktoidessa työaikaa. Täällä Intossa on semmoinen noin 30 henkilön porukka sitten työkaverina tällä myyntipäälliköllä, mutta se ei ole ainoa porukka, jonka kanssa pääsee tekemään yhteistyötä. Kerro vähän siitä muusta porukasta. Joo, eli tietysti mahtavat asiakkaat on ne, kenen kanssa paljon tehdään, mutta meillä on myös upea kumppaniverkosto, eli nuo kokous- ja tapahtumakohteet, joita työksesi myyt, niin siellä on ihan loistavia tyyppejä, kollegoita, joiden kanssa olet päivittäin tekemisissä ja yhdessä mietitte, että miten asiakkaille ne parhaat kokonaisuudet tapahtumia varten rakennetaan. Edellisestä kuvauksesta innostuit, niin ei muuta kuin hakemaan, jos susta tulisi meidän uusi Seinäjoen sisään heittäjä.